Kun olet lähettämässä luottamuksellista tietoa eteenpäin, niin organisaation sisällä tieto on salattua. Voit toki vielä varmistaa sen sillä tavalla, ettei tätä viestiä lähetettäisi edelleen jollekin toiselle. Salaus tarkoittaa sitä, että se vastaanottaja, jonka kirjoitat kenttään, hänen pitää olla kirjautuneena, kun tätä viestiä avataan. Kun haluat tällaisen viestin lähettää, kirjaudu selaimen kautta sähköpostiisi osoitteella outlook.com kautta vaasa.fi tai edu.vaasa.fi. Luo viesti ja liitä tähän vastaanottajan osoitteen. Kun haluat tämän salata, niin napsauta tätä. Ja tästä voit muuttaa käyttöoikeuksia. Joko niin, että salaat tai älä lähetä edelleen. Tämä on se varmempi tapa. Nämä kaksi vaihtoehtoa ovat ainoastaan kaupungin sisällä. Kun olen lähettämässä tähän Gmail-osoitteeseen, niin nämä kaksi vaihtoehtoa eivät toimisi. Sen takia valitsen tässä älä lähetä edelleen. Ja vastaanottajan pitää olla kirjautuneena tässä tapauksessa Gmail-osoitteeseen, jotta hän pystyy avaamaan tämän viestin. Ja tämä vastaanottaja ei siis pysty lähettämään sitä sellaisenaan eteenpäin. Se ei tietenkään estä sitä, että hän kopioisi tämän sisällön ja loisi siitä ihan uuden mailiviestin. Vastaanottajalle maili näkyy tällaiselta. Eli hän avaa viestin ja tässä pyydetään vielä napsauttamaan lue viesti. Tässä viesti avautuu heti, koska tähän osoitteeseen on lähetetty täältä jo aiemmin. Ja tässä järjestelmä vielä pyytäisi kirjautumaan uudestaan tähän Gmailiin.